Moni lukiohäiriöinen käy koulua ilman minkälaista tukea, mutta syy ei ole siinä, ettei tukea haluta, vaan syynä on se, ettei tiedetä mitä pyytää. Olen saanut tukea erityisopettajilta lukion aikana. Olemme jutelleet lukihäiriöistä ja sen kautta olen oppinut paljon lisää itsestäni. Heidän avulla olen suunnitellut lukusuunnitelmani, jäsenellyt YO-kirjoitukseen valmistautumiseni ja saanut apua siihen, miten rakentaa lukio-opinnot niin, että ne oikeasti toimivat. Ja se on ollut tosi tärkeää, koska mun mielestä lukihäiriön kanssa ei riitä vaan se, että sanotaan yritä enemmän, vaan tarvitaan jokin konkreettinen suunnitelma. Ja lukion alussa mulla oli aika vaikea jakso. Mä kävin kuraattorilla ja se auttoi. Ja mä en häpeä sitä yhtään. Päinvastoin, mun mielestä avun pyytäminen oli yksi parhaimpia päätöksiä, mitä mä olisin voinut tehdä. 3 asiaa, jotka on toiminut mulle parhaiten, on lukion pidennys, lisäaika ja äänikirjat. Lisäaika vähentää koestressiä, äänikirjat ovat pelastaneet kiireisinä hetkinä ja lukion pidennys on antanut tilaa opiskella omaan tahtiin ilman jatkuvaa kiireen tunnetta. Äänikirjat ovat erityisesti muuttaneet mun arkea. Mä voin kuunnella missä vaan, milloin vaan, suoraan puhelimesta. Opiskelumateriaali kulkee aina mukana, eikä tarvitse miettiä missä kirja on. Voi kerrata bussissa, kotona, junassa, ulkona, jne. Ja paperiset kirjat opiskelussa eivät vaan toimi mulle. Mä en sano sitä, etteikö ne toimisi muille, toimivat varmasti, mutta mulle henkilökohtaisesti digitaaliset oppimisvälineet on ollut paljon parempia. Ne on aina mukana ja löytyy aina samasta paikasta. Ja jos sä kärsit lukivaikeudesta tai sä tunnet jonkun, jolla on lukihäiriö, niin älä pelkää kysyä apua tai tukea. Se voi olla esimerkiksi erityisopettaja-apua, äänikirjoja, lisäaikaa tai jotain ihan muuta. Mutta tärkeintä on löytää ne keinot, jotka toimii juuri sulle. Kukaan ei pärjää yksin.